Nyt on aika räjäyttää likakaakeleista. Töhnää on kertynyt vuosikymmenten edestä. Jos et katso yhden jakson tällä viikolla, niin katso tämä. Ja jos olet samaa mieltä sisällöstä, niin laita kanava tilaukseen nyt. Tämän päivän vieraamme on ulko- ja turvallisuuspolitiikkaan erikoistunut toimittaja, keskustelija Pekka Virkki. Tervetuloa. Erittäin paljon kiitoksia. Sä oot kirjoittanut kirjan äh, Jälkisuomettumisen ruumiin avaus. Äh, ja nyt, tässä on monta eri kulmaa, mutta me halutaan lähteä liikkeelle siitä, mitä viime viikolla viittailit eli kokoomuksen Kai Mykkäsestä. Ja tota, päin me tähän nyt lähettäis tälleen, niin kun, Flirtailen. Kyseessä on siis, niin jälki jälkisuomettuminenkin sanoo, Suomen suhde Venäjään ja niin ennen kaikkea tiettyjen silmää tekevien ihmisten suhde venäläiseen eliittiin ja bisnekseen ja rahoihin. Miksi Kaitsu hämää Suomen niin paljon, että olet hänestä tehnyt aika pitkän viittiketjun? Niin, no siis, tässä on semmoinen tausta. Tämä kirjahan on todella, todella laaja kuvaus siitä, että miten oikeastaan suomettumisesta siirryttiin tähän EU-Suomeen ja mitä perintöä sieltä, sieltä säilyi. Ja puhun paljon esimerkiksi KGPn Eurooppa-politiikasta ja muusta. Että sinänsä on vähän kummallista, että se, että mä yhde, yhden, kerran mainitsin, tai kaksi kertaa olin kahden aamu TV-haastattelussa viime viikolla ja mainitsin, että Kairi Mykkäsellä oli selvitettävää näissä Rosatom-asioissa. Niin tota, mulle sitten alkaa tulla vihasia puheluita. Keneltä? Itse tältä entiseltä kauppa- ja teollisuusministeriltä ja aletaan vihjeillä kunnianloukkausjutuilla ja, ja tuota, ö, sanoa, että mä olen syyttänyt häntä jostakin, vaikka todellisuudessa esitin ihan vaan kysymyksen. Tai pikemminkin sanoin, että tässä oli savattavaa. Mä käsittelen kaikkia suomalaisia puolueita tässä. Mm. Ja, ja tota, ö, sitten, koska, koska tässä tuli sitten, sanotaanko, että taustana sen verran, että olen itsekin toiminut kokoomuksessa, aion kaiketi äänestää kokoomusta näissäkin eduskuntavaaleissa, ja sitten jos mulle aletaan ilmoittaa, että voisitko nyt olla vähän hiljempaa ennen vaaleja ja muuta vastaavaa, No tota, anteeksi nyt vaan niin en. Ja tota, siinä vaiheessa, kun tuossa on tuhannen kilometrin päässä Helsingissä käynnissä kansanmurha ja Venäjä pommittaa äitiysklinikoita ja muuta, niin mulla on muutakin mietittävää kyllä kuin Kai Mykkäsen tunteet. Ja luulen, että suurimmalla osalla suomalaisista. Mennään vähän tähän Kai Mykkäsen asiaan. Mulle uutta tietoa, että hänellä on ollut suhteellisen läheiset välit Venäjällä. Ja tämä menee myös sitten sukupolven verran ilmeisesti taaksepäin. Avaksa vähän tätä yhtälöä, että, että mitkä ne aiheet on, mitkä herättää näitä kysymyksiä? No, lähinnä minua nyt, minua nyt herättää kysymys se, että mikä hänen todellinen roolinsa on ollut tämän Rosatom-hankkeen läpiviennissä. Siitä mun mielestäni ei ole saatu kunnollista selvitystä. Ja ennen kaikkea se, että hän on ollut tämmöisen elinkeinoelämän, idänkaupan, lobbin erittäin keskeinen hahmo. Ö, mitä mä tuon tuossa kirjassa laajemminkin esille, että se oli ikään kuin tämmöinen Suomen diplomatian epävirallinen raide, jonka, jonka tuota pääasiallisena hahmona oli Esko Aho. Ja sitten tuolla diplomaattipuolella myös tämmöinen henkilö kuin René Nyberg, joka, joka tuota jo 90-luvun alkupuolella joutui britti, brittisuurlähetystön kanssa ongelmiin, kun, kun tuota, tölvi, tölvi läntisiä kumppaneita ja vertasi iso britannian suurla, suurlähettilästä tuota, mississippi orjanomistajiin. Ö, että, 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 että koko, se on se idän kaupan, idän kaupan niin kuin kokonaisuus, mikä, mikä, oikeastaan minun mielestäni kaipaa avaamista, ja kai Mykkäinen on ollut sen keskiössä. Ja mun mielestäni tämä asia pitäisi käsitellä. Ö, joo. Niin, ei, Kai Mykkäsestä ihan nopeasti nyt, että kaikki pysyy perässä. Niin kuin sanoit, niin Sipilän hallituksessa sijaisti vähän aikaa sisäministeriäkin siinä lopussa. Sen lisäksi Aleksanteri instituutissa joka on Helsingin yliopiston tällainen sivusiipi, jonka tarkoitus on nimenomaan edesauttaa näitä Venäjän ja vanhoja Itäblokin maan asioita. Hänellä on siis venäläistaustainen äiti, puhuu Venäjään, on ollut töissä kolme vuotta Venäjällä. Mitä muuta Kai pitää tietää? Niin, no yksi asia tietysti on tämä tausta sitten tosiaan Venäjän pankkimaailmassa ja siellä Pietarin, Pietarin tuota, Sampo-pankin konttorin, konttorin tuota tehtävissä. Mä en, en nyt niin kuin lähde sinänsä tässä kai mykkästä mistään, mistään niin kuin korostan, että mä en häntä henkilönä tässä mistään nyt syytä. Mutta mun mielestäni tämmöinenkin sidonnaisuus on ihan huomionarvoinen, ottaen huomioon, että, että tota, Suomessa on kuitenkin, Suomella on ollut erityisrooli tämmöisissä Venäjän rahanpesuoperaatioissa, joihin liittyy myös poliittista vaikuttamista. Ja se liittyy ihan sinne idänkaupan, idänkaupan tuota, ö, ihan kylmän sodan aikaiseen historiaan jo menee, menee ne verkostot. Ö, se, mitä esimerkiksi jo tuo Katrin Belton toi esille omassa, omassa kirjassaan, niin, niin, niin on tämä, että ku, mikä oli ö, esimerkiksi tämän niin kutsutun bilateraalikaupan, välitysöljykaupan rooli tämmöisessä ö, sensitiivisen teknologian... Ö, viennissä Neuvostoliittoon, jota, jota tuota, ö, Neuvostoliitto lännestä hankki. Suomellahan oli siinä mielessä erittäin poikkeuksellinen asema, että me oltiin samaan aikaan näissä läntissä kauppajärjestelyissä, mutta sitten meillä oli tämä hirvittävän voimakas sidankauppa ja täysin semmoinen, mitä Neuvostoliitto ei käynyt semmoista bilateraalikauppaa minkään muiden länsimaiden kanssa. Intian kanssa heillä oli esimerkiksi vastaava kauppajärjestely, mutta eihän se kuulunut, kuulunut tuota Euroopan kauppapoliittiseen integraatioon. Ja se on sitten mahdollistanut kaikenlaisia hämäräoperaatioita. Nyt demareita on syytetty Kremlin hännystelystä läpi vuosien. kalvisorsasta puhutaan monenlaista, mutta kokoomuksen rooli on ehkä jäänyt vähän läpivalaisematta. Me tiedetään, että Esko Aho on toiminut siellä Sperbankissa ja Paavo Lipposella on nämä Nord Stream-kuvionsa. Mutta avaa vähän sitä historiaa, että millä tavalla kokoomus linkitty jo 80-luvulla tähän Venäjän kanssa tai Neuvostoliiton kanssa käytävään idän kauppaa. Niin, no siis kokoomushan on ollut koko ajan tämmöinen elinkeinoelämän puolue myöskin Suomessa, vaikka täytyy sanoa, että kyllä kylmän sodan aikana niin elinkeinoelämä osasi asioida myös ihan itse Neuvostoliittolaisten ja poliittisen johdon kanssa. Mutta, mutta tota, neuvostosuhteet luotiin, luotiin tuota siinä vaiheessa, kun katsottiin, että ä, muuten ollaan ikään kuin ulkopoliittisessa paitsiossa. Ja siellä oli tämmöisiä hahmoja kuin vaikka Juha Vikatmaa, joka muuten Petteri Orpo julkisti nimennyt esikuvakseen. Kuoli hyvin traagisesti tuolla, tuolla tuota, ä, Kustavissa, kohan se oli se hänen mökkinsä. Felix Karasev ä, kertoo hänestä elämänkerrassaan kovin paljon. Ja Karasevon, Karasevon, Karasevon Putinin ö, entinen esimies tuolta Pietarista oli myöskin Juha Vikatmaan hyvä ystävä ja tuota, erityisesti Ilkka Suomiseen ja hänellä oli läheiset välit. Ja hän oli kokoomuksen puheenjohtaja. Ilkka Suomen oli kokoomuksen puheenjohtaja Kai Mykkäsen kummiset. Eli yhteydet on kohtuullisen läheisiä ja tässä tavallaan historia kutistuu, että vaikka puhutaan asioista, jotka on voinut tapahtua 20-30 vuotta sitten, niin eipä siinä montaa steppiä ole välissä, kun katsotaan, että ketkä ihmiset tällä hetkellä käyttävät poliittista valtaa. Se, tota, Suomi liittyy Euroopan unioniin, mutta mitään irtikytkentää tähän Neuvostoliiton näistä Neuvostoperinnöstä ei tapahtunut ja ennen kaikkea ne yhteydet näihin tiedusteluelimiin säilyy. Ja se on yksi sellainen keskeinen asia, minkä mä haluan tuossa kirjassanikin tuoda esille. Käytän siellä tämän, tämän tuota, italialaisen Thomasin di Lambenusen sitaattia, että kaiken on muututtava, jotta mikään ei muuttuisi. Ja loppujen lopuksi siltähän se näyttää, että se EU-jäsenyys oli. Ja nyt sitten näkisin, että tämän NATO-prosessin myötä niin olisi erittäin toivottavaa, että irtikytkentä olisi mahdollisimman perusteellinen. Hei, mennään tähän, sit tähän Rosatomi-keissiin. Sä sanoit, että Kai sen rooli siinä haisee. Nyt uh, ihan vaan nopeasti, niin Fennonvoiman ydinvoimalla piti rakentaa Pyhäjoelle Hanhikivi 1. Se oli voimissaan käytännössä se projekti niin kauan, kunnes viime helmikuussa kävi mitä kävi. Ja sitten ruvettiin vetää jarruja ja joskus vapun jälkeen sitten ilmoitettiin, että hanke on kuopattu. Niin mikä siinä, Chai, Chai Mykkäsen ro, roolissa on niin, niin stinkkaavaa? En mä nyt oikeastaan sanonut sitä, että se stinkkaa. Mä sanoin vaan, että hän on ollut, ollut siellä tuota, äh, aika keskiössä ja minusta olisi toivottavaa, että hän avaisi näitä asioita julki. Se, että, että tuota, Rosatom ylipäänsä oli projektina sellainen, että siinä tavallaan tämä Venäjän energian riippuvuuden lisääminen, niin siinä on vanhaa riippuvuutta käytetty aina uuden riippuvuuden luomiseen. Ja se on semmoinen kehityskaari, minkä mä tuossa kirjassa tuon ilmi. Ja ihan, ihan tuota siinä on käytetty kaikkien puolueiden, niin kuin sanotaanko niin tiedustelukielessä, sanottaisiin operatiivisia resursseja, kontakteja. Ja nythän me tiedetään jälkiviisaasti, että kaikki Venäjän energiapolitiikka on ollut geopolitiikka, on pyritty sitomaan muita maita heidän vaikutuspiiriinsä. Nord Stream on ollut tällainen operaatio, mitä suuremmissa määrin varmasti tämä Rosatom olisi ollut vastaavanlainen. Kuinka sinisilmässä luulet, että nämä kokoomuspäättäjätkin, jotka sitä ovat edesauttaneet, on olleet? Sallitaanko me heille sellainen ikään kuin mahdollisuus, että he ovat olleet vain aivan kykenemättömiä ymmärtämään, että mistä on kyse. Vai mistä tässä on kyse? Onko se joku puolustus, jos öö, sanotaan ministeritason henkilö on vain liian tyhmä? <coughs> Et valitkaa sitten itse, että kumpi on parempi. Ei, kirjoitit, että useiden lähteiden mukaan Mykkänen on käyttäytynyt epävakaasti jo päiväkausia, ja sä kysyt, että mikä ihme saa teidät noin tolaltanne Mykkäseltä? Voisitko avaa vähän tätä, että millä tavalla hän on käyttäytynyt epävakaasti sen jälkeen, kun olet maininnut hänen nimensä mediassa? No mä nyt en, en mielelläni lähti hirvittävän paljon yksilöimään mitään muuta, mutta se, mikä, mikä hän tuo tuossa toi esille toi esille tuossa twiittiketjussa, niin ihan jo se, että miten hän, miten hän otti yhteyttä minuun. Ensin, ensin yritetään käytännössä huijata kustantajalta puhelinnumero, sitten, mm. sitten soitetaan ja sanotaan näin, että se hänen, hänen ilmaisunsa oli samantyyppistä kuin mitä mä ehkä jonkun suuren parisuhderiidan jälkeen, jolloin mä tiedän tehneen jotain väärää, niin, niin mä saatan käyttäytyä samalla tavalla. Mm. Ja tota, valitettavasti mulla oli vain kiire siinä launasta ennen julkaisutilaisuutta, että mä en voinut, voinut, voinut siinä terapeutiksi sitten jäädä. Joo, Tämä, jos tähän Rosatomiin vielä, niin, niin Rosatom, siis sinänsä kun me puhutaan Rosatomin ja Rosatomista me puhutaan tästä Fennonvoiman ydinvoimahankkeesta, eikö vaan? Okay. Rosatom itsessään on, on Venäjän organisaatio, joka kontrolloi sekä ydinaseita että... että, että ydinvoimateknologiaa ja sen on perustanut itse Vladimir Putin 2007, niin ö, onko sulla tietoa, että onko suomalaisia politiikkoja näin niin kuin muuten jollain tavalla tämän itse emorganisaation konsultteina tai vastaavina käytetty? Niin, siis, siis se yhteydenpito, mikä nyt esimerkiksi Kai Mykkäsen osalta on näytettyä, Ö, tosin hän itse sanoi, että hän ei muista ö, korostanut, hän korosti siinä seuran artikkelissa, joka näitä käsitteli kyllä, että hän ei muista, mutta, mutta tuota, ö, siitä on asiakirjalähteitä, jotka viittaa vahvasti siihen suuntaan, että Mykkänen piti yhteyttä tämmöiseen henkilön kuin Sebastian Sass, ö, joka on tuota ö, SDPn kansainvälisten asioiden entinen sihteeri, jos, jos en nyt väärin muista, olikohan eduskuntaryhmässä vai sitten puolueella. Ö, hyvin läheinen minun käsittääkseni Paavo Lipposen Lipposen kanssa. Ja, ja konsulto Lippostaa tässä Nord Stream-hankkeessa tavallaan alustanut. Minun, minun käsittääkseni heillä on erittäin erittäin läheiset suhteet ollut todennäköisesti sekä politiikan että sitten näiden heidän ö, yritystoimiensa puolella. Ja niin kuin tuossa jo Ruben Skillerille sanoi, niin näissä asioissahan se ei tosiaan mene niin, että business is business and Moses is Moses. Että kyllä, kyllä se on vaan näin, että Venäjän vaikuttamisessa... Silloin etenkin, kun se on mistään edes etäisemmin valtiolliseen toimintaan liittyvästä, niin kyllä siinä on vahva poliittinen elementti mukana. Tässä seuraajutussa kävi ilmi, että tämä SAS olisi vähän niin kuin prepannut mykkästä ennen televisioesiintymistä. Syntyi itselleni vaikutelma, että ikään kuin mykkästä melkein olisi ohjailtu tässä prosessissa. Mikä sun käsitys on, että onko suomalaiset poliitikot suorastaan ottanut ohjeistusta tai, tai mikä se rooli on mykkäsen ja nyt esimerkiksi tämän Sassin välillä? No se on siinä artikkelissa minusta tuotu aika hyvin ilmi, että ilmeisesti ainakin, ainakin tässä oltiin Mykkäsen televisioesiintymiseen oltu tyytyväisiä. Että eihän se nyt sinänsä tietysti voi olla, että ihmiset ovat vain samaa mieltä, mutta kyllähän tuommoinen yhteydenpito ainakin minussa herättää kysymyksiä. Mitä sitten Mykkänen lähti tuomitsemaan tietysti muiden ohella näitä Venäjän sotatoimia silloin, kun ne alkoi nyt sitten vuosi sitten? niin, ja vaatii oikein niin kuin tiukkoja pakotteita. Eikö se sitten ole vähän niin outoa, että jos aikaisemmin ollaan kuitenkin oltu vähän niin kuin myötämielisiä siihen suuntaan, vai onko se nimenomaan juuri sen takia hyökkäys on paras puolustus? Mun käsitykseni on se, että Mykkänen on ihan, ihan tuota uransa, poliittisen uransa alkuajoista niin ollut hyvin pitkälti puolueenmies, ja sikäli hän on ollut kannattanut julkisuudessa NATO-jäsenyyttä, ja äh, olisihan se nyt tietysti hyvin erikoista, jos hän olisi pakotteista sitten lähtenyt jotenkin jotenkin tuota kokoomuksen, kokoomuksen edustajana erityisesti, niin eihän, eihän poliittis Suomen poliittisessa kentässä oikeastaan semmoista voimaa ollut. Et Paula Lehtomäki vähän, vähän tuota yritti, ja Erkki Tuomioja yritti, yritti tuota ö, saada pakotteita jopa pois silloin, mutta siitä on jo melkein kymmenen vuotta. Ja mm. kyllähän tää poliittis poliittisestikin tämä tilanne oli täysin toisenlainen. Sehän muuten, miten mykkäsen ehdokkuus toteutui, niin sehän, sehän tuota ö, tuli sitten siinä tavallaan Lehtomäen, et, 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 että Lehtomäki näyttäytyi tämmöisenä, tämmöisenä tuota, hyvin Venäjän myönteisenä Suomi-Venäjä-seuran kuin vanhana, vanhana, edustajana, ja sitten tulee tämmöinen Kai Mykkänen, Venäjä-asiantuntija, sinivihreä liberaali. Ö, olisi muuten kiva tietää, että kuka ne ö, seminaariliput silloin, silloin tuota osti 2015. Mykkäsen kampanjahan oli yksi kalleimpia. Ja se, ja se, se järjesti... hänen, hänen eduskuntaan pääsynsä. Mainittakoon suomi venäjäseurasta seurasta, että, että mun ymmärryksen mukaan siellä ne jäsenet on toisinaan edustaneet FSBtä, eli tiedustelupalvelua. Se on oma vyhtinsä, se Suomi-Venäjä-seura. Mutta tämä kuva, mikä tästä piirtyy, on se, että tässä ei oikeastaan ole edes kyse välttämättä puolueista, vaan tämä on koskenut koko suomalaista poliittista eliittiä katsomatta puoluekantaa. Onko tämä näkemys sun mielestä oikean suuntainen? Mun mielestäni se ei ole oikean suuntainen, vaan se on täysin oikea. Katja Boxberg ja Taneli Heikka, kun kirjoittivat tämmöisen kirjan, oli 2007 lumedemokratia, ja puhuu tästä konsensus Suomen synnystä kylmän sodan aikana. Tähän liittyy hyvin pitkälti tähän yleisesti tähän Suomen korporatistiseen tämmöiseen, tämmöiseen tuota, hyvävelijärjestelmään, ja se kytkeytyy näihin idän suhteisiin hyvin, hyvin tiiviisti niin Heikko ja Boksberg äh, kirjoittivat siellä, että Suomeen ei syntynyt proletariaatin diktatuuria, vaan Suomeen syntyi puolueiden yhteisdiktatuuri. Ja se on ehkä juuri se asia, että minkä takia sitten aiemmin ei ole saatu myöskään tätä, äh, myöskään tätä idän suhteisiin liittyvää vyyhteä, joka mun mielestä itse asiassa on kaiken juuri. Hyvin paljon myös Suomen talousongelmista äh, viime vuosina voidaan palauttaa näihin suoriin ja välillisiin vaikutuksiin. Äh, niin minkä takia sitä ei sitten ollut saatu, saatu avattua, koska kaikilla oli vähän, vähän tuota, peiteltävää. Kaikilla oli vähän, vähän tuota jotakin, mistä olivat sitten hyötyneet ja toivoivat hyötyvänsä jatkossakin. Sen verran sä sanoit pari minuuttia takaperin mm, tästä, että kuka osti ne seminaariliput. Niin nyt ö, hän järjesti siis silloin edellisessä vaalikampanjassa jonkun seminaarin, mihin myytiin kalliita lippuja, niinkö? Eli mikä tämä on tämä, mihin se viittaa, tämä seminaariliput? Tällainen muistikuva minulla on. Sehän on hyvin yleinen varaihankinta varai Vaalirahoituksen puolella. Joo, olisi jotenkin erityisen kalliit ja oliko salikenties tyhjä? Mä en ollut siellä. Mä <laughs> en ollut kuitenkaan itse yksi niistä. Joo, joo, okei. Okay. Mut lähinnä kun viittasit, että kuka osti seminaariliput, niin onko tämä sellainen keissi, mikä pitäisi tietää, että tavallaan tämä. Tai no ne seminaarin. on nyt kuitenkin de facto ne vaalirahoittajat, jotka ovat ne seminaariliput ostaneet, tai, tai jotkut vastaavat, onko se sitten ollut seminaari vai ei. Jos mä nyt muistan jonkun vuoden tässä väärin tai muuta, niin ei tarvitse ei tarvi tehdä kunnianloukkaussyytettä. Joo. Et, et, tota, pointti, on, pointti on nyt joka tapauksessa siinä, että, että tuota, käytännöllisesti katsoen tämmöisten tilaisuuksien, jossa vaikka jotain tauluja myyty tai muuta vastaavaa, niin ne on niitä vaalirahoittajia. Ja mainittakoon muuten sen verran, että Pekan kirjassa niin jokaisen luvun jälkeen on erikseen lähdeluettelo, joka ainakin ensisilmäyksellä vaikutti niinku todella kattavalta, että sulla on sivutolkulla jokaisen jota, luvun jälkeen se, että mistä kyseinen tieto on, että ainakin siinä on tehnyt aika perusteellista duunia. Kyllä, mä oon saanut, saanut tota kehuja, kehuja, ihan tästä, tämän niin kun lähteistyksen perusteellisuudesta. Kyllä siellä pari lapsusta on, ihan itsekin huomasin, Oma kirjaahan aina kun lukee jälkikäteen, niin sieltä huomaa kaikenlaista, mitä olisi voinut tehdä toisin. Mutta kaikin puolin ilmeisesti on aika, aika hyvin hyv hyväksi tämä, tämä systeemi koettu. Ja muutenkin se on minusta jännää, että mä käsittelen kokoomusta korkeintaan saman verran, ehkä jopa vähemmän. Kun, kun tuota ennen kaikkea SDPtä tässä kirjassa. Ja siitä huolimatta mä en ole saanut sieltä suunnalta yhden ainutta älähdystä. Päinvastoin on Demo Demokraattilehden entisen uutispäivä Demarin päätoimittaja Petri Korhonen tuli julkaisutilaisuuteen ja sanoi, että hän on oikeastaan kaikessa tästä kirjasta esitellyssä samaa mieltä. Pari kriittistä huomiota esitti. Mitkä ovat ne kysymykset, joihin sä penäät nyt vastausta Mykkäseltä? Mikä on tärkein kysymys? Mä oon ne kysymykset sinne kirjallisena sinne Twitteriin laittanut. Kannattaa ehkä käydä lukemassa se ketju. No mä voin ottaa tästä yhden se, esimerkin. On, se on varmaan parempi, niin mä olen muotoilut ne tietyllä tavalla. Mä lukasen tästä yhden tota, muotoilun. Koetteko voivanne olla altis kiristykselle tai uhkailulle? Mikäli koette, onko tällä ollut mielestänne vaikutusta poliittiseen toimintaan? Se on aika itsensä selittävä kysymys. Mm, mun nähdäkseni kyllä. Me ollaan aika vakavia asioiden äärellä. Miten paljon me ollaan prosentuaalisesti, nyt heitä mikä tahansa karkea arvio, niin saatu selville siitä todellisuudesta, missä Suomi on ollut viimeiset 20 vuotta. Kun meidän haavekuvat siitä, minkälainen Suomi on, on tässä vähän ruvennut särkymään tämän tota, Venäjä syltyn tullessa pintaan. Kuinka paljon me tiedetään näistä asioista? No, prosentuaalisesti ollaanko me vasta päästy hännän päästä sun mielestä kiinni? Mä luulen, että itse kokonaiskuva saattaa olla jopa, jopa aika hyvin, aika hyvin tuota, hallussa, koska aika monet asiat kuitenkin on julkisia. Lähinnähän kysymys on siitä, että tiedot pitää koota tietyllä tavalla ja, ja tuota, järjestelmällisesti tutkia ja avata. Mutta kyllä sitten erityisesti näitä, näitä tuota, vaikkapa yksityiskohtia siitä, että miten, miten jotkut, jotkut vaikutusoperaatiot on järjestetty. Miten suomalaiset on sellaisiin osallistuneet, ja nyt kun on osallistuneet, niin mä en tarkoita, mä, se ei ole mikään maanpetos se on, se on ihan vain sitä, että, että, että poliitikot pitävät yhteyttä ja virkamiehet voivat pitää yhteyttä erilaisiin tahoihin. Ö, joskus he voivat lähteä edistämään sanotaanko ö, asioita jopa siltä pohjalta, mitä he kuvittelevat, että heiltä toivotaan. Ja, ja eihän semmoinen niin kuin... Ei se niin mene, että mikä tahansa yhteydenpito olisi jotenkin rikollista. Ö, mutta ei se myöskään tarkoita, että semmoisiin asioihin ei liittyisi riskejä. Mm -hmm. Ja tässä nyt pitää erottaa se erittäin vahvasti, että mikä on poliittinen vastuu, mikä on moraalinen vastuu, mikä on sitä, että penätään avoimuutta, ja mikä on sitten se mahdollinen juridinen vastuu. Ja mä puhun nyt nimenomaan poliittisesta vastuusta avoimuudesta. Ja, ja, ja tämmöisistä asioista. Mä en tässä lähde nyt niin kun ottamaan siihen juridiseen puoleen, sikäli kun sellaista edes, vaikka näissä asioissa nyt on, mistä me puhutaan, en tiedä onko niin kantaa. Vähän jokainen maa maailmassa tekee yleensä naapurimaan kanssa enemmän tai vähemmän bisnestä. Ja yleensä se löytyy se suurin kauppakumppani siitä, siitä rajan toiselta puolelta. Aika usein näin mm -hmm. on. Mikä sun nähdäksesi on niin tällaisen normaalin bisneksen teon? ja sitten jälkisuomettumisen ero. Onko se siinä vaiheessa, kun se poliittinen voima astuu siihen mukaan vai missä mennään? Pitääkö meidän tuomita joka ikinen yritys, joka on myynyt Venäjälle joskus jotain vai miten tämä menee? Ei, ei, todellakaan pidä tuomita, tuomita, joka ikistä yritystä, joka on myynyt Venäjälle jotain. Siis tota, ö... kysymys on siitä, että tietyssä vaiheessa tämmöisistä ilmiöistä tulee poliittisen vaikuttamisen välineitä. Ja, ja, ja tuota, se on semmoinen asia ja elementti, joka siihen sisältyy ja se pitäisi tiedostaa. Ja ää, sitten on myös kysymys, että minkälaista positiosta sitä kauppaa tehdään, että tavallaan kyllähän Suomen asema sotilaallisesti liittoutumattomana maana täällä Venäjän rajalla, niin kyllähän se on aika toisenlainen kuin, kuin, kuin tuota, vaikkapa jonkun länsi länsi-eurooppalaisen tai, tai itä-eurooppalaisen Natomaan. Että tota... Ää, Suomen kohdalla se, mitä Venäjän, Venäjällä tapahtuu, on ollut paljon eksistentiaalisempi kysymys. Ja tota, silloin erityisesti pitäisi tämmöisiä ongelmallisia riippuvuuksia ja muita, muita niin kuin pyrkiä viimeiseen saakka välttämään. Ja tämä on nyt se asia myös, mikä, mikä pitäisi niin kuin minusta hyvin tarkkaan käydä läpi. Että... nyt jos kissa nostetaan pöydälle, mutta vastauksia ei saada, niin minkälaiseen vaaraan se asettaa? suomalaisen yhteiskunnan? Mitä uhkia siihen sisältyy? Ensinnäkin ylipäänsä niin minusta nyt olisi erittäin hyvä tilaisuus siirtyä tämmöiseen normaalimpaan länsimaiseen eurooppalaiseen yhteiskuntaan ja myöskin keskustelukulttuuriin kaikin puolin. Ja se on ennen kaikkea mahdollisuus. Mutta kyllähän siinä sitten on sekin, että jos tavallaan sitä suomettomista ei ymmärretä, ja sitä, että miten ne verkostot on vaikuttaneet, ne ei ole samalla tavalla vaarallisia sitten, jos Suomi on Naton kuin, täysjäsen kun täysjäsen toivottavasti käy. Et se se niin mä en enää sitä sitten kutsuisi. Mutta kyllähän semmoiset verkostot, jotka on vaikka diktatuurimaiden kanssa ö, harrastaneet jotakin, mikä ei täysin kestä, päivävaloa kestä, kestä, niin kyllähän ne on sinänsä ongelma ihan missä hyvänsä. että katsotaan, vaikka Unkaria ei se suojaa, että ollaan Natossa, niin Miltä, miltä, hyvänsä. Ö, kirjoittelen muuten tuossa kirjassa vähän siitäkin, että miten se Unkarin, Unkarin tuota poliittinen kenttä meni ja vertaan sitä, sitä tuota Suomeen ja suomalaisen menneisyydenhallinnan puutteeseen. Sulla on kirjan kannessa eh, monen monenlaista kuvaa. Siellä on Eero Heinäluomaa, Erkki ja Tarja Halosta, Esko Aho, no ja Jalliskin on päässyt omalla nassullaan sinne. Volodin ja Putinkin tuossa. Eh, niin, tältä Putin olla iso, is, isoimmalla kannen kuvassa. Niin nyt, eh, jos osa tästä porukasta on tässä väiteltyllä tiitisen listalla, meillä on käynyt täällä <coughs> Alpo Rusi parikin kertaa vieraana, ja, ollaan, eh, mitä mä sanoisin, pyöritty vähän tämän aiheen ympärillä. Niin, tuntuu siltä, että jos nyt nämä lärvit esimerkiksi, jotka tässä on kannessa, heistä kuitenkin aika moni nauttii edelleen aika suurta luottamusta Suomessa ja arvostusta. Niin, ja sitten kun mennään historiaa pidemmälle ja katsotaan, ketä kaikki siellä on niin kuin lähtien tyyliin, niin, niin, tässä pitäisi aikamoinen puhdistus tehdä, jos haluttaisiin tämä kaikki käydä niin kuin raakasti läpi, Et mikä meininki. Niin, öö, Koetko sä itse, että, että, että se on näiden valtarakenteiden kannalta vaan niin kiusallista, että siellä on ihmiset, jotka edelleen on kiinni vallassa, niin, niin tässä on liian paljon menettävää. Niin, siis sen sinakin täytyy tuossa tiitisen sanoa sen verran, että ymmärrän kyllä, että se on tärkeä symboli ja tavallaan se, että sen pimittäminen, pimittäminen niin on ollut sellainen asia, jonka ihmiset kokee hyvin epäoikeudenmukaiseksi, mutta sehän on vain osa tarinaa. Ja hirvittävän paljon meillä on tietoa. Sitä nyt löytyy esimerkiksi tuosta kirjasta. Ö, kyllä, mä koen, että se on suomalaisen kansallisen, kansallisen tämmöisen henkisen terveyden kannalta välttämätöntä, että ne asiat käydään läpi. Ö, en mä osaa siihen sitten sanoa, että mitä, mitä tuota... Ö, ajatelkoon, mitä ajattelee. Siihen mua vähän harmittaa, että tuomioja ei tällä kertaa. Hän viime, viime tuota keväänä lähti mulle monesti julkisuudessakin. Se olisi ollut tosi hyvää mainosta, jos hän olisi, mutta hän ymmärsi olla tällä kertaa mainostamassa. Hän on oppinut. Sästä, mutta jos kokeillaan Paavo Lipposta sitten. Nyt niin, sä olit Maikkarin huomenta Suomen haastattelussa ja, ja sanoit siinä, että ää, itse asiassa Paavo Lipponen oli koko Nord Stream-hankkeen synnyttäjä. Eli ei pelkästään niin, että häntä konsultoitiin ja hän oli jotenkin tässä mukana voitelemassa, vaan hän on ikään kuin joku isä tälle koko hankkeelle, että saadaan putki Pietarin naapurista sinne Saksaan. Niin siis tässä, tässä en mä nyt ihan, ihan sano, että se asia yksiselitteisesti on näin, mutta viittaan tämmöisen turvallisuuspoliittisen blogisti Ari Pesosen. Kannattaa käydä lukemassa niitä tuolla Uudessa Suomessa, kirjoittelee erittäin aktiivisesti muun muassa. Teksti, jossa hän nostaa esille, esille tämän Lipposen, Lipposen roolin näissä kaasuputkihankkeissa tuolla 90-luvulla ja energiahankkeissa. Ja, ja tuota, se on myös semmoinen asia, mistä Hesarissa tuota on miniemisen. artikkeli. artikkeli muit, tuota, muit jos vähän parafreisaillaan, niin mitä ja, suunnilleen? Eli millä tavalla Lipponen on sen ollut synnyttämässä? Lipponen on minun käsitykseni mukaan ollut erittäin keskeisessä asemassa siinä, että se hanke muotoutui tämän tyyppiseksi, kun, kun se muotoutuu ja hänellä on ollut tämä ajatus tästä energiayhteistyöstä Venäjän kanssa, jota hän on poliittisella tasolla ilmeisesti ajanut, ajanut jo hyvin pitkään. Et eihän, nämä nyt, eihän kukaan yksi ihminen, eihän Lipponen nyt sinne ole niitä käynyt niitä putkia laskemassa, niin. mutta kyllä mulla on käsitys, että, että tuota, on ainakin varsin suuri todennäköisyys, että ilman Lipposta ö, koko hanketta ei olisi syntynyt. Mikä sun käsitys on niistä hyödyistä, joita Paavo Lipponen on saanut tässä roolissa? Olen nähnyt erilaisia lukuja, olen nähnyt joitakin asiakirjojakin. Kyllähän se taloudellinen hyöty on siis varsin mittavaa. Me ollaan kiittää... nähty joku 200 000 euron korvaus, mutta me ollaan puhuttu tässäkin ohjelmassa, että se ei voi mitenkään pitää paikkaansa tämän kokoisessa hankkeessa liikevaihdon, li, siis nythän puhutaan siitä myös, että, että, että liikevaihto on semmoinen ö, luku, jonka melko helposti saa, ja sehän nyt ei tietenkään ole sitten Lipposen palkka lopulta. Mm -hmm. Parempi ehkä, että mä en nyt lähde, mutta mm. kos, Kosmopoliksen liikevaihdothan voi, ne on julkista aineistoa, että ne voi katsoa sieltä. Kyllä se, muistelisin, että summat olisi ollut aika paljon suurempia, että tuo on ehkä pikemminkin yhden vuoden, yhden vuoden summa tuo 200 000 Mm -hmm. Joo, katsotaan, jos me Mikä on sellainen kysymys, mitä sä toivoisit, että sulta olisi kysytty mediassa, mutta ei ole kysytty? Sanotaan näin, että mun nähdäkseni media on minulta kysynyt viime aikoina erittäin oikeita kysymyksiä. Mä toivoisin, että media lähtisi kysymään nyt myös muilta. Joo, liikevaihto... Ja liikevaihto täältä vuodesta 2017, niin sellaista reilua 2,5 tonnia. Viime Anteeksi, viimeinen vuosi 2021, niin 370 000 euroa noin pyöreästi. Mutta en tiedä, mitä kaikkea muuta hän konsultoi kuin pelkästään Nord Voidaan kuitenkin sanoa, että voidaan puhua miljoonasta eurosta tai miljoonista euroista kokonaisuudessaan vähintäänkin. Joo, ja tämä oli siis viimeisen kuuden vuoden ajalta tämä niin, tieto. Niin, että, että... että on huomattavasti, huomattavasti vanhempi juttu. Venäläinen yhteiskunta on hyvin korruptoitunut. Rahalla siellä yleisesti merkittävä rooli. Tuntuu oudolta, että Suomeen olisi tultu vaikuttamisoperaatioon, jossa ei liikku isoja summia, vaan puhuttaisiin näistä pikkurahoista. Mitä mä yritän kysyä on se, että onko tuolla piilossa olevia rahavirtoja, joista me ei tiedetä tuon taivaallista, jotka selittää jotain siitä tavasta, millä suomalainen politiikka on toiminut jälkisuomettuneella aikakaudella? Ihmettelisin, jos venäläisellä rahalla ei olisi hyvin merkittävää vaikutusta ollut suomalaisessakin politiikassa. Otetaan huomioon, että, että tuota, kyllä esimerkiksi Iso-Britanniassa ja monissa muissa maissa ollaan, vaikka ei välttämättä suuren yleisön keskuudessa Venäjä ole niin suuri kysymys, niin kyllä siellä viranomaiset on aika hereillä ja aika syvä ymmärrys siitä, että, että tuota, mitä mitä Venäjä on. Ja jos sitten Suomessa, jossa on kylmän sodan aikana jo rakennettu tämä massiivinen vaikutusverkosto, joka on ilman sotilaallisia turvatakuita ja tämä yhteydenpidon perinne on, on niin kuin aivan valtava, niin kyllä musta olisi vähän kummallinen ajatus, että Suomessa tämmöisiä ilmiöitä, joita on tapahtunut jopa johtavissa länsimaissa, joilla on ollut vaikutusta johtavien länsimaiden politiikkaan. Lontooseen kuulemma mennyt 500 miljardia viimeisten vuosikymmenten aikana venäläistä rahaa. Saksassa paljastui tapaus, missä ministeriön asti oli ilmeisesti saatu solutta, solutettua FSB-operaattoreita. Tulisiko meidän uskoa, että Suomessa Venäjä ei ole läpäissyt suojausta ja meillä ei ole venäläisiä toimijoita vallan ytimissä? Toimittaja Jarno Liskihän paljasti, paljasti tuossa hiljattain, että, että tuota... Tuonne maahanmuutto, maahanmuuttovirastoon oli rekrytoitu muun muassa äh, Herman Simmin, joka oli Viron, äh, virolainen äh, Venäjän hyväksi vakoilut virkamies. Äh, tiettävästi äh, pahin mahdollinen vakoilutapaus, mitä NATO sisällä on koskaan paljastunut. Hänen siskonsa no. oli äh, Suomessa rekrytoitu tuonne maahanmuuttovirastoon kansalaisuushakemuksia äh, käsittelemään. Mitä roolia maahanmuuttovirastolla näin äkkiseltään kuulostaa triviaalilta? näetkö siinä jonkun sellaisen kahvan, mikä selittäisi itse vipuvoimaa? No tuota, nyt jos puhutaan esimerkiksi näistä oligarkkien saamista kansalaisuuksista, jotka käytännössä mahdollistivat sen, että Timchenko, Gennady Timchenko ja Rottenberg, Rottenberg, pääsi, Putinin hyvin läheiset oligarkit pääsivät tuota, toimimaan hyvin vapaasti lännessä ja myöskin sen, sen tuota, erilaisten erilaisten palveluiden piirissä. Niin. Suomea, Suomea on käytetty tämmöisen asti lautana. Mitä tämä <coughs> Kennali Timchenkon äh, ennätysnopea passihakemuksen läpimeno äh, Ysärin lopulla, niin äh, siinä on supo, aika merkillinen rooli. Mekin ollaan sitä käyty tässä ja Helsingin Sanomat on tehnyt siitä laajan jutunkin. Ja, ja mikä sun käsitys tästä Supon niin kuin Supon toiminnasta siis tämän jälkisuomettumisen suhteen on? Supolla oli hyvin keskeinen rooli siinä, että, että tuota asioita ei hoidettu niin kuin piti. Ja mähän tuossa kirjassa mainitsin, että päävastuulliset on mun hädäkseni. Jälleen kerran en puhu juridisesta vastuusta. Puhun poliittisesta vastuusta ja virkamiesvastuusta, äh, moraalisesta vastuusta, ovat Mauno Koivisto ja Seppo Tiitinen. Ja Seppo Tiitinen oli suojelupoliisin päällikkö, joka aikanaan Toisen niin kutsutun Tiitisen listan Koivistolle nähtäväksi ja päättivät sitten sen yhdessä pistää säppiin. Ja Russi kertoi, että Tiitinen oli nostettu ilman poliisikokemusta Supon johtoon aikoinaan ja Kekkonen oli ensi töikseen tutustuttanut hänet KGP Suomen johtajaan. Eli kyllä nämä tuntuu suomalaisessa yhteiskunnassa menevän tämä tota, juurakko hyvinkin syvälle. Jos lähdetään lustraatiosta puhumaan, kun alkaa vaikuttaa siltä, että se todella täytyisi tehdä. Miten sä lähtisit edistämään sitä ihan konkreettisesti? Jos mä saan tuohon vielä lisätä, lisätä tuohon Tiitiseen, niin, niin tuota kyllähän siis Tiitisellä mm. oli erittäin läheinen yhteys KGPn salamurhaosaston osaston päällikkö Viktor Vladimirovi, joka oli myös Koiviston hyvä henkilökohtainen ystävä. Ja siellähän oli tämmöinen järjestely, että jos jonkun miehen, tuota KGP-miehen toiminta alkoi vaikuttaa tuolla tieteellisen teknisen vakoilun puolella liian ongelmalliselta, niin Tiitinen sitten varotti ainakin ajoittain öö, näitä etukäteen, että nyt ol, ol, olkaapa vähän rauhallisempi. niin. Varmaan, niin. Varmaan, joo, joo. Mun on hirvittävän vaikea nähdä sitä minään muuna, kun no käytännössä se on tarkoittanut vähän suunnilleen, että öö, okei, tehkää vaan, mutta tehkää paremmin, tai mikä sen, mikä sen seuraus muuten on. Ja, ja tuota, öö, tämä on myös sen niin tieteellisteknisen vakoilun puolelta öö, erittäin mielenkiintoinen asia, mihin tuossa jo vähän aiemmin viittasin, että mikä on Suomen rooli sitten tässä, tässä suhteessa ollut. Mennään kohtia siihen mutta mä vielä nostan sen esiin, että kun Suomessa on perinteisesti ollut linja, että ei tiedoteta, mitä nyt puolustusvoimat tekee, liikkeitä, niin siitä ei kommunikoida. Ja supo ei myöskään kommunikoi. Jos he saavat vakojan kiinni ja se karkotetaan, niin se ei kyllä lehtiin asti päädy se tieto. Miltä se vaikuttaa nyt tämä linja näiden tietojen valossa? Vedetäänkö koko suomalaista kansalaisyhteiskuntaa höplästä, kuuskotella, että tämä on jollain tavalla paras mahdollinen tapa toimia? Niin, siis sanotaan näin, että onhan tiedustelumaailmassa problematiikkansa, ja semmoisia niin hyvin kategorisia käytänteitä, niin ö, aina voi tietysti, ja pitääkin olla tiettyä joustavuutta siinä, että miten toimitaan, mutta kyllä toi mun mielestäni kokonaisuudessaan on kyllä hyvin ongelmallinen, ongelmallinen linja ollut. Sitten jos mennään siihen lustraatioon, miten sitä konkreettisesti voisi lähteä edistämään? Musta tuntuu, että poliittista tukea sille ei välttämättä tuolta äh, sattuneesta syystä löydy. Miten lähtisit edistämään sitä? Kyllä, mä olisin nähnyt näin, että sille on viime aikoina alkanut ilmaantuakin poliittista tukea. Että tuossa, tuossa, jos, jos on äh, kommentointia lukenut, niin kyllä ihan kansanedustajatasolta, jopa ministeritasolta saatetaan tämän tyyppisiä ajatuksia ilmaista. Äh, se, mitä minä tuossa kirjassa nyt siinä on yksi ehdotus tämmöisen erillisen arkiston perustamisesta, ö, aina voi tietysti sanoa, että se on kallis ja tämmöisiä ei pitä, pitäisi tuota menneiden kaiveluun ja niin edelleen ja niin edelleen käyttää, käyttää tuota aikaa, mutta kyllä mä väitän, että meille on tullut aika paljon kalliimmaksi se, että mitä nyt 90-luvun jälkeen vaikka on seuraamuksia ollut tästä, että sitä asiaa ei käyty läpi kun mikä sitten olisi ollut tämmöisen tuota ö, vaikka hankkeen tutkimushankkeen hinta sen verran nyt tuossa tuossa tota, voin sanoa myös että kyllähän siis tähän sisältyy riskejä siihen sisältyy riskejä että sitä sitten voisi poliittisesti käyttää väärin on mahdollista että, että tuota jos se on vaikka valtionrahoitteinen niin se sitten itsessään on tämmöinen synnin päästö ja, ja tuota jos on taas puhtaasti yksityisrahoitteinen, niin silloinkin on aina, aina tuota ö, kysymyksiä. Ja mä oon tuolla tuonut esille semmoisen mallin, miten se voisi instituutin toiminta- ja rahoituspohja mennä siten, että tämmöiset asiat, asiat tuota ehkäistäisiin. Ja sitten sitten myös se, että siitä ei sitten tule leimaamisen, leimaamisen eikä puhdistamisen välinettä. Haluatko Et, yhtä avata niinku ihan otsikotasolla, mikä tämä malli voisi olla, miten se voisi toimia? Ee, entisissä realisosialistimaissahan on perustettu tämmöisiä kansallisen muistin instituutteja ja vastaavan tyyppisiä arkistoja, jonne kerätään, kerätään tätä dataa, mitä on tiedossa, ja sitten kysytään myös asianomaan osa-osaisilta, että mikä on heidän käsityksensä, ja talletetaan se. Ja sitten siinä yhteen samassa yhteydessä voidaan tehdä myös tutkimusta. Okei. Eli, eli tota, tämmöinen ei mikään ö, oikeudellinen elin, eikä, eikä mikään tämmöinen, vaan ihan sitä, että, että pystytään saamaan tarkempi kuva ja tavallaan on yhdessä paikassa sitä kokonaisuutta käsittelevät aineistot. Hei, Us... Sitten sellainen, sellainen homma muuten tähän, ö, mainitsitkin tämän Sampo-pankin Pietarin konttorin, ja Twitterissä kirjoitat, että tähän Pietarin konttoriin liittyen kysymykset ovat relevantteja, sillä viime vuosiin saakka venäläisrahan pesu on aiheuttanut firmassa harmaita hiuksia, ja sitten olet nostanut tähän myös Höblän tekemän jutun, Nalle Vaaruusista, joka Ruotsissa on nostettu tikun nokkaan. Mitä meidän tulisi tietää tästä Pietarin sivukonttorista Sampo Pankissa? Minun mielestäni meidän pitäisi ihan kokonaisvaltaisesti avata se asia, mikä on ollut Suomen finanssimaailman rooli näissä Venäjän operaatioissa. Soittakaa Bill Browderille. Hän saattaisi tulla teille haastatteluun, haastatteluun tota kukaan Bill Browder. Magnitski lakiin liittyvä sijoittaja, joka joutui pakenemaan sieltä Venäjältä, eikö näin? Kyllä mm -hmm. joo. Joo. Hän ei ole käsittääkseni on ihan tietoisesti jättänyt Suomeen Suomessa vierailut väliin, koska koska tota, ei ole kokenut sitä, että että oikein uskaltaiskaa tulla tänne. Okei. Okay. Hän mistä teki tietoon peräisin, että Bill Browder näkee Suomen siinä määrin maariskinä. Joku medialähde se nyt oli. En, en nyt kyllä pysty muistamaan mikä, mutta, mutta totta, muistelisin, että eihän kyllä täällä ainakaan ole käynyt ja se tuskin on mielenkiinnon puutteesta kiinni. Hmm. Mutta jos mä vielä nyt kaivan tästä Sampo Pankin Pietari-sivukonttorista, niin kerron jotain siitä. Minkälaisia rahavirtoja siellä on liikkunut. Mihin suuntaan? Nämä on sellaisia asioita, että nämä on parempi, parempi että mä en lähde ulkomuistista sanomaan yhtään mitään. Ei. Ei tarvi numeroita. Pointtihan on siinä, että meillä on ollut tämmöinen pankki, jolla on ollut hyvin keskeinen rooli tässä maailman suurimmaksi rahanpesuskandaaliksi sitten usein niin kuin kutsutussa Danske Bankin äh, skandaalissa. Se Danske Bankin Viron yksikkö, josta, josta nämä tuota asiat lähtivät, se oli sa pääty Sampo Pankin äh, kautta Danske Bankin haltuun ilman, että siellä ikinä integroitiin äh, noita äh, tutkimus, tämmöisiä rahanpesun tunnistusjärjestelmiä ja muita. Ja silloin kun 2008 äh, jälkeen, kun oli finanssikriisi, niin tämä yksikkö teki aivan massiivista tulosta kun kaikki muut pankit olivat, olivat tuota, aika vaikeuksissa. Mm. Ja, ja tuota, tämä on sen, sen tuota ison rahanpesuskandaalin juuri, jonka vuoksi muun mm. muassa Virossa on, on tuota suljettu koko niin kuin Danske-pankin toiminta minun käsittääkseni. Ja se, että se on ollut suomalainen Sampo-pankki, jonka kautta tämä Kyseinen pankki on läntis, ikään kuin läntiseen pankkijärjestelmään tuotu ilman, että siinä on sitten tehty näitä tarvittavia safeguardeja, sanotaanko näin. Niin kyllä tämä on minusta semmoinen juttu, ja kun mä olen aika paljon seuraa, mitä Virossa puhutaan, olen asunutkin siinä maassa pari vuotta, niin siihen nähden, että suomalaisilla on tässä asiassa ollut valtava rooli, niin kovin hän siitä on puhuttu. Mauno Koivistolla on tässä muuten semmoinen mielenkiintoinen yhteys myös vielä, jos tästä Varruusista puhutaan, niin hän oli Mauno Koiviston äh, rahapoliittinen neuvonantaja. Ja, ja tuota, äh, Koivisto Felix Karasevin, äh, juuri tämän äh, Ilkka Suomisen kontaktin, josta aiemmin puhuin, niin pyynnöstä äh, puuttu Suomen viranomaisten toimintaan aikanaan äh, ehkäistäkseen äh, neuvostoperäisen rahanpesun tutkinnat. Et, et, tota, Minusta tämä on niinku tää holistinen asia, ja se, mikä sitten on jonkun yksittäisen Pietarin konttorin rooli, en minä tiedä. Eh. Catherine Peltonin mukaan näissä rahapesuoperaatioissa on pitkälti kyse KGP:n tietotaidon päälle rakentuneista ö, verkostoista, joita he lähti 80-luvulla kehittämään, kun tartti dollareita ulkomaan operaatioihinsa. Kun me puhutaan näistä asioista, niin puhutaanko me käytännössä... Ö, Puhutaanko käytännössä KGPstä ja FSPstä? Mitä mä yritän kysyä on se, että et kuinka lähelle me mennään nyt sitä niin kuin ikään kuin venäläisen järjestelmän pahaa ydintä, joka ei enää ole politiikkaa? Minun käsitykseni mukaan Venäjällä ei äh, kovin isoja rahoja voi liikutella ilman, että siihen liittyy poliittinen elementti. Yksi asiahan on tietysti myös se, että kyllähän Venäjän siis, siis se, että mikä on niinku ta tavallaan Venäjällä tiedosteluelinten, järjestäytyneen rikollisuuden ja muiden tämmöisten toimijoiden välinen suhde, niin eihän ne rajat ole mitenkään selkeitä. Et, et, tota. Mitä se Aleksanteri-instituutti, joka tässä mainittiin alussa, Helsingin yliopiston alainen elin, niin mikä sen rooli on sun nähdäksesi tässä jälkisuomittumisessa? Nyt täytyy heti sanoa kärkeä taas, että, että tuota Aleksanteri-instituuttihan, niin kuin mit, kaikki muutkin laitokset, tämmöiset tutkimuslaitokset, niin nehän ei ole mitään monoliittisia. Aleksanteri-instituutissa tehdään tosi hyvää tutkimusta. Siellä on hyvä, käsittääkseni hyvin tasokas maisteriohjelma. Siellä on tämä muun muassa Veli-Pekka erinomainen Venäjän energiapolitiikan asiantuntija. Kannattaa muuten kuunnella ja pistää seurantaan. Äh, mutta kyllähän se itse instituutti, niin se oli minun käsittääkseni alkujaan mm. Kalevi Sorsan projekti. Öö, ja, ja, tuota, jopa niinkin paljon, että Sorsa pyrki sille ö, hankkimaan tämmöistä läntistä uskottavuutta öö, kutsumalla tuota George Sorosin rahoittamaan, rahoittamaan tuota Aleksanteri instituuttia Mä en, mulla on se käsitys, että ei siitä hirveästi tai mitään tulla, Et ehkä Soroskin vähän katseli sitten, että mihin, mihin tuota lähtee mukaan. Mut öö, Joo, siinä on ollut tavallaan tämmöinen entisten, monien entisten kommunistien dogmaattisesti hyvin venäjämyönteisten henkilöiden, en mä nyt sano suojatyöpaikka, mutta työpaikka. Pekka, henkilökohtainen kysymys, onko sinua yritetty pelotella hiljaiseksi? Muuta kuin Mykkänen. Ei tämän kirjan osalta. Mä luulen, että jos joku on tuolla, tuolla tuota tehnyt, niin on varmaan katsottu, että sen pää on niin luuta. Ei välttämättä puuta, mutta niin luuta ja niin kovaa, että ei se auta. Puhlisin näin. Suunnilleen Silviisi. Ja aika kiittää sua vierailusta. Tämä on ollut yksi huikeampia 46 minuuttia, mitä me ollaan koskaan tehty mielestäni. Et, äh, kiitos sulle ja, ja mä ymmärsin, että kirjaa me ei saada tänne, koska tämä on sun viimeinen äh, kappaleesi, mutta löytyy ilmeisesti äänikirjanakin, eikö vaan? Se ainakin on tulossa ja kirjaahan saa tilattua dosendon sivuilta ja, ja tuota, ö, en tiedä onko nyt kirjakauppia hyllyissä, ne on käsittääkseni aika hyvin tyhjentyneet, mutta verkosta kannattaa hankkia e-kirja tai äänikirja tai ihan fyysinen kappale. Mä suosin itse fyysisiä kappaleita. Ja seuraavaksi me jäädään odottamaan vastauksia näihin kysymyksiin, jotka Virkki on esittänyt. Mä luulen, että keskustelu on vasta alkamassa, mutta tästä se saa uskoakseni lentävän lähdön. Oikein paljon kiitoksia vierailusta, Pekka Virkki. Kiitoksia. Kiitos. Ja tehän tiedätte, että kuningas on kuollut. Kauan eläköön kuningas.